No niin, Veikkausliigan ottelu, Rovaniemen palloseura, Vaasan palloseura, päättynyt tovi sitten kotivoittoon 3-0. Siirrymme päävalmentajien lehdistötilaisuuteen paikalla Petri Vuorinen, VPS, terve, Juha Malinen, Rovaniemen palloseura, morjesta. Aloitetaan kommentti tietenkin vierasjoukkueen päävalmentajasta, niin ei voi kierrellä, että niin, teidän erittäin tai tällä hetkellä raskas jakso sai edelleen jatkoa. Joo. Niin kuin Veli Lampio sanoi, niin onnittelut Ropsille hyvästä pelistä ja varmasti kaudestakin tässä vaiheessa. Se pitää sanoa, vaikka on hävinnyt. Meidän peli ei ollut tänään hyvä, nätisti sanottuna. Ja siinä on osittain Ropsin hyvyyttä, ne sai sen maalin siihen alkuun ja tuntuu, että me oltiin, miten mä sanoisin, vähän väsyneempiä. Meidän ratkaisut oli vähän huonompia tänään ja se näkyy tänään myös. Vaikka ne sai sen maalin, niin sen jälkeen ja toisellakin puolella sitten, niin ei saatu nää loppukirja sitten niiden Ropsin tekemien maalienkaan jälkeen. Että ei siinä oikein syntynyt niin kuin, mun mielestä kunnon ottelua niin kuin loppukädessä sitten, että Ropsi otti sen 2-0 johdon ja piti sen hyvin oikeasti ja me ei vaan pystytty vastaamaan siihen. Tuossa kuitenkin oli nähtävissä semmoista tyypillistä VPS-elementtejä ainakin, ehkä samanlaisia elementtejä kuin oli meidän edellisessä kohtaamisessa Vaasassa. Vähän pitkiä hallintajaksoja, mutta ratkaisut jää puuttumaan. No joo, oli siinä alussa joku pallo, Glennon oli juoksemassa läpi linjan taakse, kun Rops pelasi melkein yksi vastaan yksi topparilla siinä heti alussa, niin muutaman kerran saatiin pallo sinne taakse. Mutta ei sen jälkeen sitten oikeastaan enää. Sitten sen jälkeen Ropski vähän vetäytyi siinä, niin sitten ei pystynyt enää. Ehkä pääsee samalla lailla sinne linjan taakse. Sitten se tulee enemmän sitä, että joko keskityksen tai murtautumisen kautta siitä muualta yritetään, mutta ei vaan päästy ja ei ollut riittävän hyvä, että oli mieltä huono peli. Nyt jälkikäteen, niin jos olisi taikanappi, niin olisiko ollut jotain muutettavissa, että peli olisi ollut käännettävissä? No en mä tiedä. Se, mistä me puhuttiin aikaisemmin tuolla lehdistössä, niin oli se meidän puolustaminen. Sekin pitää muistaa, että peli ei ole pelkästään hyökkäämistä koko ajan. Että se, niin kuin me puhutaan meidän hyökkäyspelistä, niin se meidän puolustuspelaaminenkin oli kuin viides pallo, joka tuli boksiin siinä, mistä se maalikin tuli. Ja oli puhettakin sitä jo tässä aikaisemmin siitä, että voitti ykköspallo ja kakkospallolla ei ketään. Ja tämmöisiä maaleja meitä vastaan on tullut ja käyty läpi ja pelattu kauden aikana eri pelaajilla ja eri pelijärjestelmillä. Ja näin, että tuntuu, että se oli aika tyypillinen maali meitä vastaan. Sitten katsotaanko meillä median edustajilla. Mikä sinä arvelet suurimmaksi yksittäiseksi syyksi, että olette ajanut tähän tappiokierteeseen? En osaa oikeasti rehellisesti sanoa, että yksittäistä syytä, koska jos siinä olisi yksi syy, niin se... Mutta suuri syy. No, kyllä niitä on useampia siinä nyt tänäänkin. Että kyllä siinä niin kuin on koko tämä, niin kuin, kun se kierre alkaa, niin siellä on niin kuin, varmasti tulee se henkinenkin puoli, mistä täällä oli aikaisemmin puhetta, kun se tulee se päästetty maali ja sitä on tapahtunut useasti. Silloin kun meillä oli hyvä putki, noin 10 peliä, kun me ei hävitty, niin silloin se toimi toisinpäin se lumipallo. Meillä on todellakin lähtenyt lumipallo niin kuin toiseen päin vyörymään. Että silloin se itseluottamus saattaa puuttua siinä niin kuin määrätyssä tilanteessa, että tietää, että näin tässä voi käydä taas. Ihan samalla lailla, kun sä tiedät, että kun on hyvä putki päällä, niin sä tiedät, että kyllä me tehdään tästä maali vielä. Ja se niin kuin näkyy kopissa ja muuallakin silloin niissä tilanteissa mun mielestä. Sitten tietysti vähän kapea rinki tällä hetkellä ja taistellaan senkin kanssa koko ajan. Mutta niin tekee varmasti moni muunkin joukkue. Kyllä meidän pitää pystyä hoitamaan, ne on niin kuin 14 peliä, että siitä ei pääse mihinkään. Että ei se näin voi olla, että ei niin kuin pystytä yhtään voittoa ottaa 14 pelistä. Viime peli oli toki meiltä hyvä, mutta siltikään ei tullut. 85 minuuttia hyvä. No, oliko se käymällä pelillisiä muutoksia viimeisten pelien aikana, että voit toteuttaa? No ensiksi varmaan katsotaan tämän pelin jälkeen, kun nyt Juho Lähde jäi pois puolella ja Mikko Viitikko vaivojen takia, niin sekin tulee vaikuttaa ihan varmasti meidän valintoihin jollain tasolla, että joudutaan sitäkin miettimään, että ei ole pelkästään se, että mitä muutoksia me tehdään, vaan tuossa on jo muutama pelaaja on jo sivussa valmiina, että se saattaa myös vaikuttaa, että mitä me tehdään. Puhuttiin sitä muutama sana kopissa äsken, mutta identiteetti pysyy kuitenkin samaan. No, varmasti pääsääntöisesti pysyy, että ei me sitä lähdetä muuttaa, niin kuin nyt
Et tuota, jatketaan sitä, mitä me ollaan tehty. Ja tuota, sitten pitää, se ainut ero tietysti tässä on, että alkukaudesta kaikki kulki hyvin. Taisteltiin eri asioista. Nyt me taistellaan niinku ihan eri asioista tällä hetkellä sarjassa ja jalkapallossa muutenkin, niin se pitää niinku näkyä. Ja se pitää ottaa esille, että kaikki ei ole tanssimista koko ajan. Ja se on henkisestikin asennoiduttava sillä lailla silloin, että meillä on ollut kyllä tässä aikaa kyllä hoitaakin, mutta se vaan niin kuin kulminoituu nyt tähän loppuun vielä kaiken lisäksi. Ja se on ihan tuota, itse aiheutettua. Sitten siirrymme kotijoukkueen päävalmentaja Juha Maljaseen. Tunnelma tietenkin kotijoukkueen leirissä aivan päinvastaiset kuin tällä hetkellä vierasjoukkueessa. Suvereni voitto, voiko näin sanoa? No tuloksellisesti on ja hyvin oltiin niin kuin valmistauduttu Vepsiä vastaan. Toki peli alku oli semmoinen, että Vepsiä vastaan on pelattava joko ylhäältä tai sitten niin kuin selkeästi alhaalta. Mutta sen välimaastoon joutuminen aiheuttaa sen, että joutuu ilman palloa juoksentelemaan ja menettää niin kuin iskukykynsä sitä kautta. Että siinä oli alussa, oli, vaikka niin kuin prässitilanteita olikin, niin tietynlaisia virheitä tapahtui ja Veps pääsi siirtelemään. Silti me pystyttiin niin kuin voittamaan tätä palloa, mutta kyllä se vaatii niin kuin itseltäkin niin kuin joukkueen herättelyä vielä, koska VPS:ää vastaan pelaaminen on täysin eri asia kuin monta muuta joukkuetta vastaan. Mutta kyllähän joukko teki siihen niin kuin hyviä korjausliikkeitä peli aikana ja se oli kokonaisuutena niin kuin, se oli hyvä peli. Tuossa noit herättelyn mainitsit, että nyt muutamana päivänä samasta asiasta keskusteltukin, niin tällä hetkellä näyttää, vaikka meillä on sijoitus on sarjataulukon alapuolella, meillä on erittäin kapea miehistö, niin pojat näyttää siltä, että niitä ei tarvitse herätellä. Sillä on taistelutahto viimeiselle kierrokselle on äärimmäisen kova. On ja jos mä nyt korjaan, niin eihän me sarjataulukon alapuolella, eihän me nyt niin huonosti olla. Me ollaan niin seitsemäntenä ollaan ja nyt on SJK:hon 4 pistettä. Ja tänään on sarjapaikka varmistettu lopullisesti teoreettisestikin. Että kyllähän tämä niinku hieno hetki on ja sitten, että peli on tässä syksyn aikana parantunut. Viimeiset 4 peliä, 2 voittoa, 2 tasuria ja kaikissa näissä peleissä erilaisia vastustajia vasta ollaan hyvin oltu pelissä mukana. Ja ollaan pystytty niinku pitemmälläkin jaksoa nyt taistelemaan aidosti voitosta. Että siihen on monta tekijää. Yksi iso hatunnosto on niinku näille meidän muutamalle kokeneemmalle pelaajille, jotka on koko ajan muutoksista huolimatta niin sitoutuneet hommaan ja tehneet tosi kovin töitä, eli semmoinen tietynlainen kivijalka on siinä ollut vahva ja toinen juttu on sitten näiden nuorten sisäänmarssi. Että nyt on lopussa ihan tarkoituksella halusin, että me pelattiin niinku 100% suomalaisella joukkueella ihan niinku tämmöisenä niinku PR-hetkenä, mutta se oli hieno hetki ja siihen pitäisi pystyä tähtäämään. Se oli kieltämättä hieno hetki ottaa Juhani Kangas vaihdosta sisään, mutta syksyä kohden siellä on Eetu Muinosta, nyt on parissa ottelussa kehuttu. Joo, Eetu sanoi itsekin, että kyllä se on henkimaailman juttu, mutta vanha totuus on, kuten sanoin Kuopiossa, että jos Eetu saa pelata 30 peliä ja 4 lisäminuuttia, niin kyllä se maali tulee. Ja niinhän se tuli sitten Kuopiossa 4 lisäminuutilla ja sen maalin merkitys on ollut se, että Eetu on antanut tässä niin kuin lukemattomia haastatteluja tässä 4 päivän aikana. On varmaan nytkin tuolla joku mikki suussa ja hänen persoonallisuus on niinku noussut ihan erilaisille asteikolle iloiseksi ja vapautuneiseksi. Ja sen maalin merkitys on ollut tosi iso henkisesti ja siitä se on sitten lähtenyt. Eihän ne taidot ole mihinkään lähtenyt, mutta tämä parempi myöhään kuin ei millankaan. Sitten jälleen katsotaan lehdistön suuntaan. No tästä pelistä vielä jos vähän perkaat, niin erityisesti mihin asioihin tyytyy? Niitä sanoitkin tuossa jo toki niitä asioita, mutta paljon oli tosi hyvä, niin kuin sanoit itsekin tuossa. Niin vielä jos sieltä vähän saa tarkempia. No joo, tuo on niin kuin meidän hyökkäys tänään Hyvärinen, joka on pakki ja Lade ja Simoni. Vaikka meillä on aika hyviä maalintekijöitä lähtenyt tässä kauden aikana pois. Niin nämä korvaa sen sillä lailla, että ne pelaa kokonaisvaltaisemmin joukkueelle. Eli ne reagoi
menetettyihin palloihin huomattavasti paremmin. Niille pystyy antaa isompia prässitehtäviä. Ja ne nimenomaan niin sanottuja hukattuja palloja, niin ne on valmiita taistelemaan niistä. Toki Simoa piti vähän tänään herätellä, mutta joka tapauksessa niin se työteliäisyys, kahteen suuntaan pelaaminen, ja silloin kun kärki tekee sitä, niin keskentä kerkee aina tilanteisiin mukaan. Ja meidän keskentällä on varsin hyvä syöttötyöskentelytaito, ja sitten pystytään pitämään pitempiä hyökkäyksiä, ja sitten sen pelin kokonaisuus muuttuukin, että ei mennäkään päästä päähän. Mutta se nimenomaan näille kolmelle ylimmälle, ketkä ne nyt milloinkin on ollut tässä tämän viimeisen kuukauden aikana tai reilun kuukauden aikana, niin se nimenomaan molempiin suuntiin pelaaminen on ollut se avainasia. Ja kyllähän tuossa päävalmentajallekin niin on sulkahattu, koska ei ollut kympyräkan pelaajan, niin saatiin siihen kaksi arvoa. Se vaan sitten jostakin tuli, ja sehän itse asiassa se ajattelu lähti siitä, että mä laitoin topparin Lahdessa, eli Juuso Ämäläisen siihen keskikentälle, ja silloin muutin sen. Ja siinä oli monia asioita, mutta se toimii nyt. Tulee se sinun uralla se tavallisin formaation ollut? Joo, niin on, jos historia ajattelee, se on niin. Joo. Kiitos. No hyvä. Kiitos. No niin, jaksamme. Hanni.